Mitä hittoa? Tää oli Mosiini. Sä et muuten vieläkään upannut sitä videoa. En oo, kun mä poistin sen, kun se oli niin saatana, se oli niinku 40 gigaa. Nice. Jätket soittelee täällä jotain musiikkia. On tosi. You're doing that with your mouth? That's pretty impressive. Yeah, he's actually playing the guitar right now. Yeah, I know. With his mouth? Fireplace kitti. Mitä vittu oikeesti? Mistä istuttiin? Mikä sulla se key? Mikä oli se istumisen key? F3. Do we have more flares? No, I don't think we do. Shit. Well, I don't have any. Mikä se uuden paikan nimi on? En mä muista. Se on pirun pitkä siinä. Joku Novo. Missi lyhentää. No. My friends coming from the new city to here. Onko se ihan pirusti kaikki? Onhan tää. So, where are you from? Oh, Finland. Okay. Fucking. En tiedä, vaan Stepmoni on kyllä parasta. Pitäisikö vaan tappaa nää kaikki? Ei täältä oo niinku SKS, Vardaattuja siinä, en mä kyllä muutenkaan. Siis monta siellä on? 1, 2, 3, 4, 5 tyyppistä, minä 6 yhteensä. Täällä yhdellä on, ootahan, Mosiini, jossa on Peuskope. Täällä on toinen jätkä, jolla on Mosiini, eiku SKS, missä on kanssa Vois ampua. Peuskope. Tuolla pistooli, kun siinä on toi... Tää yksi jätkä pisti tämä... käsirauta. Sitten täällä on... Eikö nyt tänne tuli lisää? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Wait, tyyppiä. did he actually? Nice. Yeah, I think he... I think he combat logged. He logged out. Jesus Christ. Don't go. What the fuck is happening? I don't know. I don't know. Oh, it's leaving. No, come back. I didn't mean that. I'm sorry. Hey, I'm sorry. I didn't mean that. Please come back. Oh, get the moon. Please be quiet. Welcome in again. I'm sorry for everything that happened.
Yo. My friend come. A when? What? What did you say? I didn't hear you. My friend will come in a second. Ah, you're okay. So is mine. Coming from the new town or the new city. Yeah, right. Yeah. Just can drop his weapon because he got two. He won't shoot. You can take a look at the KN. Look at them. What? Täällä on... Hey, what brings you? Oh, you're the AKM. No, you're not. Okay, yeah, scared me. Oh, can you take the gun off? This is Take the gun off, please. welcome to the height of life. Thanks. What's that? Oh, that's the AKM. Okay. Thing. Onko tällä jätkällä on AKM? Just sit down and have a nice time. Onkohan tää oikea suunta? En mä tiedä. Täällä toisen jätkällä on M4, sit täällä on AKM maassa. Täällä on Mosini maassa. Mutta ei tossa vissiin panoksia Alright, tästä. guys, do you feel like playing a song for the new guy? Play a good song. It looks like he's haunted or something. Mistä ootte täällä? Siis täällä kirkolla, Svetlon pääkirkolla. Pitäis kyllä nähdä, että täällä palaa tuo Flare. Ainakin väliajoin palaa. Joo, se otan buga. Tää yksi jätkä näyttää oikeesti, että se varmaan on joku riivattu täältä. Oot sä tulos? Okay. Mitä AKM menee? Mitä? Siinä on näköjään aika paljon modattava. Ei siihen saa, kun ne puist. What the fuck? Oots täällä? Kohta. Mä näin kyllä sen punaisen valon. Wait, why are you restrained? Oh, so just thinking. Who did that This to you? guy. I don't know. I Does think he anyone let have me the know. keys? No. Okay. Hey, guitar guy, do you need anything? I can get you water and food. Okay. Epic journey. Try to find it.
find it, man. I have. Go flat. No, wait, he just got his hat. Oh my god, that's beautiful. Mission accomplished. Now you look like a real guitar guy. No niin, missä? Kuka sä oot näistä? No, mä oon tossa keskellä. Ootteko te siellä sisällä? Häh? Olla. Juuri. Tuut sä? Joo. Moro. Ai. Meillä on täällä hauskaa. Kuka sä oot näistä? Mä oon tässä, joka on tässä näin. No se, siinä, Welcome to the Church of Light. Feel free to sit down and have a nice time. mä oon tässä, joka nostaa kättä tällä raincoat. Juma. Tää yksi ottaa musiikkia, tää on ihan hullu täältä. Mun mielestä se laulaa kyllä, eikö soita musa? No niin. Sitä tutkii muuten yksi. En mä tiedä. Kato, kato se ilmettä oikeesti. Katso tätä ilmettä. Mä tiedän, että soittaako se oikeesti itessä. Kyllä se vähän siltä kuulostaa. Mä vähän luulen, että se soittaa toi ite. Niin. Tämähän AK. Eikö M4. Ei tässähän tää on tää AKM, missä on nyt se AK Handguard No tohon ja Folding Footstock. Tuossa on Wooden Footstock. Onko se Foldingi parempi? Ei silloin mitään väliä. Joo, tapanoksi semmoinen. En mä tiedä. What ammo goes to the AKM? Fits. Guys. Kato tää jätkä. The Church of Light, pray, pray, pray the Church of Light. Can I get you a massage? Oh dear. I love the fact that we have a handcuffed guy running around in here. Someone Tää on hardcore. Mhm. I think you can break out of them. Okay. If he strikes, I think. Kyllä parastaan voi murhata vaan nää kaikki.
Rummunsoittaja. Mm? Rummunsoittaja. Nice. Mulla kun lentää caps lock. Oh, I'm not doing anything. I just tried out the site. Okay, you got me really scared for a second. No, no, no. I'm not a bandit. Good to hear. Wait, is it restarting right? Oh, jeez. Right. Wait, You I okay? broke out of the cup. Am I hearing black? Yeah, sure. Just, where? Mark! Okay, everyone at the altar. Just get up here. Get in real tight. Joo. Oota. Jossain siinä illalla, aika myöhään. Joskus 90 aikaa. Olit sä? Perfect. Are you on like a Reddit or something? No, I'm afraid I don't use Reddit. Nothing? I'll just post it on the DayZ forums and Steam screenshot shit. Oh, okay, perfect. That's great. Yeah. But now Jaha, no niin. Mä voin postata sen mut Redditiin. Voit, ootsä Redditissä? Joo. You were kicked off the game, battle admin kick, violation of group chat restriction. Nice. Niin, mitäköhän mä teen väärin? Varmaan kiroili. En mä kyllä kiroinut yhtään mitään. Mä tuun sinne uudestaan. Bing. Onks mä siinä? En mä tiedä, etkä. Joku ootpas sitten. it was Hey, really hey. nice to meet you. Oo, mikä tää valo on? Restarttaa tää seru. I'm a ghost. This was really nice though. Nice. Mistä mä saan se screenshotin? Heitti sitä. Häh? Mistä mä saan siis screenshotin? F12. Ei kun siis sulta. Pitääks mun tallentaa taas sieltä tosta? Mä et kattoo se kuva, jos sä menet, niinku otat sen uuteen välilehteen. Joo. Tää ottaa uudestaan rekordaamat. Yeah, it's a sun, dude. You wanna... Hey, the guitar guy. The skilled guy.
Do you guys wanna go and loot the place? Like get you some shoes and shit. Oh, You need shoes, dude. It hurts to walk. They're bare feet. oh no, no. No? No. It's natural. Alright, I'll be right back. Mä käyn poliisiasemalla hakettelen niitä toisen asseen, tuon sen sulle vai? Ammut ne kaikki. En mä aio ampua niitä. Mä menen kattoo, jos mä löydän jotain aseita. Ota repuu ja aseen. Siis mulla on LM4, mutta... Tässä muuten lukee tässä sun screenshotissa, miksi sä sait bännin. Tai siis kikit. Tässä lukee do not use group chat warnings left 3. Group chat? Mikä group chat? Miten niin mä oon käyttänyt mitään group chattia? En mä ymmärrä. Siis se chatti yleensäkin, sun pitää puhua. Kirjoittaa. Niin joo. Et pitää puhua. Joo. Sekä paska sinne. Tai- Se yksit sanoi mitä se kirjoitti koko ajan. Ei kai kirjoittaa. Se joka käytti sitä... Mä itse asiassa otan nuo kengät tuolla yhdellä. Se yksi tyyppi, niin mun mielestä se kyllä kirjoitti. Kai. Pari repu. Sapalomailla. Tuu sinne vaan. Täällä oli mun mielestä 6 pelaajaa kun mä joinasin, niin eiköhän tää pitäis olla suhteellisen safe paikka. Mä yritän nyt vaan luutata tän paikan nopeasti. Toivottavasti mä ammun jotain, jos se tulee. Tää on crossbow. Ois aika emi. Vois vaan snaipaa jonkun sieltä sit. Ruokaa. Täällä ei yhtään asetta löytynyt poliisiasemalta. Paitsi yksi crossbow. Se on ainoa ase mitä täällä oli. Joo, se oli ainoa ase koko paikassa. Yksi vitun crossbow saa. Mitäpäs toi Longhorn? Mikä? Longhorn. Se on se uusi pisto. Longhorn. Joo. Mimmonen se on? Siis se näyttää mun mielestä ihan Mauserilta. Jos tiedät mimmonen Mauseri on. En mä muista. Mä voin näyttää. Se on semmoinen saksalainen pisto. Mä voisin tuottaa suinkin. Joo, vesipullo menee nyt helvettiin. Mä vien sille yhdelle jätkelle SKS:n panoksia. Noin. Tarvitsen sille yhden jätkelle kengät. Ja mihinköhän mä jätin ne? Tommosta. Varmaan koko JRD. Eikö tää on paljon ystävällisempää porukkaa kuin siellä? Niin, normaalissa. Don't say. Täällä kaikki etsii vielä kaikkea ja sitten. Niin, ja sitten vielä tämmösiä oikeesti, että tehdäänkin jotain hauskaa. Eikä tommosta paskaa. Aina kun sisällä ei saa juosta. Tähän on nyt tullut tämmönen sääntö, että kun sisällä ei oikeesti saa juosta. Pitää kävellä. Missä sä oot täällä? Mä oon nyt poliisiasemalla, mä katon sen paikan läpi. Mä en luuttaa näitä muut. Mut ei siellä oo mitään oikeesti. Mä katon tän paikan siinä lähellä, missä oli. Tää kyllä menee YouTubeen ihan varmasti. Hei, Matchbox. Mä voisin vaihtaa sen johon. Tähän. Mä ketään kummiskalata käsirautoihin. Mä taisin repuun. Tee. Ei jes, mä löysin! Nice. Blue Child Briefcase. En mä se musiosa. Voi on zombit. Kaukana. Working boots, ne on vähän paremmassa kunnossa mulla ajan. Juuri. Onks siellä porukka? Olit se siellä silloin? Joo, yksi tyyppi. Yksi tyyppi. Mihin ne kaikki meni?
Mä tiedän, mutta mä löysin boltteja. Täällä on vaan yksi tyyppi. Ai, kuiveri vai? Ei kun boltteja. Vittu zombi, homo. Mene vittuun tekoi. Oi ja puita. Nythän me voidaan tehdä tästä. You have split the firewood. The fuck man. I want it all. I want it now. Fight me bitch. Fight me IRL. Mistä se itellä lagaa tää FPS? Vittusti. Itä on kyllä semmoista stepmania vetänyt. Tai osuun paremmin. En mä osaa sitä. Ei se niin vaikea. Taakni. Niin. Pystyykö täällä lyömään tällä halolla? Ei näköjään, kun tää pitää tätä niinku joku retu. Oli tää vie tilaa tämmönen yksi. Jumalauta tää vie muuten tilaa. The fuck? Nyt mä saan tätä farwoodia. Sä voit hakkaa niitä kyllä puistakin niitä varmaan. Ei sun tarvitse ottaa niitä. No niin, nyt mulla on kädessä. Toivottavasti tuo nyt olisi vielä porukka, ettei ne oo sääpynyt tuolle niin. Mä kuulen kyllä jotain. Olisikohan ne siellä vielä? Mä en tiedä. On täältä. Joo man. Hei. Jou mies. You alright? Carry boots. You need something to eat? I'm starving. Shit. Ei mulla millään avata Itellä on. onko. Aha muu. Tule tänne, mä tarvin apua. Missä sä oot? Mä oon täällä Kirkolla. kirkolla, joo. Mä näen toi jonkun kypärä. Mitäs tästä nyt tehtiin? Take firewood. Noin. Mitä tee se fireplace? Mä muistan. Moro. Moro. Mä droppaan tohon nuo ruuat. Avaan ne vaan kaikki, kun mä oon starving. Aha, tähän me nyt. Take firewood. Inspect. Hiino. Kiitos. Mistä jätkä ei puhu mitään, se vaan kattoo koko ajan. Mä tiedän, se on varmaan kuitenkin. Mut eikö se ollut siis tossa koko ajan kattoon tolleen? Kato tässä. LOL. Onks tuo long range scope tossa? Oh. Mitä? Joo. The fuck? Pystyt ampua? Sitä ei voi sit zoomaa sillä samalla. Mut tappaaks toi niinku... Yhtä hyvin kuin Mosi. The fuck man. Ja AKM ammut kerran jalkaan niin kuolla, niinkö? Just joo. Ei kun siis... En mä tiedä. Jos ei oo mitään vaatteet, niin sit ainakin. Cannot load material file, piste. Juu. Mitäs nyt enää mitään hauskaa? Tota ei käytetä vissiin tekeen sitä Hello? tulta vai vaan käytetään What's up? sitä. Siinä What's pysyy up, se tulta. Usain Bolt? Onks sun niitä halkoja? Mitä?
Sulla pitää olla halkoja eikä tommosia. Mitä se mä semmosin nyt? Halkoja. Mä käyn hakkaa halkoja. Onks sul... Joo. Verbe. Hei. Where are the other guys? Mulla on tulitikku sit. No. Joo. Onko sulla tilaa? Mitä onko? Oh nice. Tilaa. Tilaa. Mihin tilaa? 2 kertaa silleen ylöspäin tai silleen jännästi. Uutalous Pristina. Ootas mä vaan näin Mihin nopeasti. tossa? Ei mitä hittoa. Aa. On mulkaa joku verran tilaa. Uija Wolf mäski Pristine kunnossa. Bee. Bee. Mitä hittoa? Ching chong. Hei, sulla on tulitikku vai? Oh. Onko sulla ruokaa, mitä voi paistaa? Mitä? Anna mulle tulitikku. Tää jätkä on vähän hullu. Ja jos varmaan toi Pristine maski. You are the funny clown. I love you. The fuck is this guy doing here? Do you want to play some music? Yeah, music, please. Pitäisikö mun ampua tää Children jätkä? of light. Ei. Eikö? Ei. I can, I'm going to find us some flares. I'll be right back. Otas tänne oikeesti tuu jotain kasvualla. Ebin! Ebin! No teet sä se? Joo. Shall we cook something? Mitä? Pystyis jos oikeesti paistaa jotain? Joo, siihen pitää laittaa. Ei mulla Hei, tässä on sardineja. Tai jotain. Mä käyn hakkaa lisää. Here we... Joo. Onneksi toi on suhteellisen helpossa paikassa. Että muistaa mihin pitää mennä. Siis halkoja nyt pitää saada. Mut mä en muista miten halkoja. Sä oot käynyt näissä paikoissa jo luuttanut niinkin. En mä kaikki. Ok. Mä hakkaan kaikki puut alas. Mitä? Mitä hitto, näistä saa omenoit nykyään. Joo, niin saa ja puskista saa kaikki. Berries. Joo. Search for apples. Mä kyllä ootan, että tää tulee ihan stable. I have found something. Oh, nice. I have not found a thing. Ja sit miettii vaan, että ne päätekijätkin tässä pelissä ja suunnittelee, että on ryssi. Mä olisin matchbox ja ruokaa. Canned bacon. Ei kun canned baked beans. Shit. No. En tiedä, jos- Riders jacketti. Oi! Can opener vissiin Pristine kunnossa ja spagetti. Niin spagettiko, pystyykö ne paistamaan? Tai en mä lämmin. tiedä. Eikä. Mut mitäs siis siinä pystyy tekemään? Siis tässä pystyy metsästämään nykyään tässä pelissä. Ai niin joo, niin pystyykin. Niin pystyy. Kiva. Fireplace kit. Mitenköhän tämmönen tehdään? Fireplace kitti. Mä en oo varma, että täällä on vitusti matchboxeja nykyään syntyy. Onks sulla? Joo, nyt mä tiedän. No? Mitäs tarvit? Joo, kato. Mitäs tarvit? Hei mä löysin flare! Tarvit. Yes! Niin, mitäs tarvit? Räge ja Mulla on reggae. Ei ooka. Pystyisikö mä tekeen tosta? En. fucking shit. Mä löysin, yes! Mä haluan sitä Ja oisko toi Firefighter X? Ja missä kunnossa? No vittu Vorn. Ei juma ja handcuff keys. Mulla on handcuffsit. Ja snaploaderin haulikko. Ei juma. Ei bin. Ja nehän korjaa tämän via ihan kohta siis ton
rubber bandingin ja sen jälkeen ne laittaa tän. Hei! Nyt mä löysin sulle rägejä. Mulla on räkejä. Onko paljon sä tarvit niitä? Tai siis paljon sulla on niitä? Jos mä teen toisen, niitä pitää ainakin olla 3 niitä fireplaceja. Vähempää ei hyväksytä. Mä tarvin 8 stone. Niin se oli joku sen verran. Mut yhdessä kivessä on vissiin aika monta kiveä. Tarvikohan tää? Onkohan ne jätket vielä siellä? Tää on mukava, kerrankin tähän tuli semmonen pelin kohta, milloin joku ei oikeesti vaan ammu sua. Mm. Ja näitä ei tosissaan oo usein. You welcome. Häh? Ai niin joo. Paras seru. Mä tarvin nyt noit kiviä. Kivi. Mä yritän etsiä, mä olisin cooking potin, se ei varmaan auta hirveästi. Place it on the ground. Add up to 8 stones and 2 firewood. Se on se upgrade siihen. Ei siihen tarvii niitä kiviä. Se on upgrade. Kyllä se ne äskenkin teki ilman kiviä. Ei oo, katos vaan. Häh? Joo. Löysin bipodi. Hei, kyllä tähän tarvii. Ei tarvii. Match went out because of the wind. Okei, lol. Ja täällä ollaan... Kävit sä kattoon tää missä... Täällä löytyy... Täällä... Nää 3 varastoa. I don't know. Missä? Tää on Vetlos. En mä kai. Mut kivi. Tarvit sä niitä? Do you have any stones? No. Mä kyllä ammun, jos mä näen täällä jonkun, että mä epäilen, että mä kyllä juoksen vaan pois. Täällä ollaan oltu. Mitä vittua? Oho. Portable castove. Kaikki tämmöstä. Pitäisköhän mu ottaa ase käteen ihan vaan varmuuden vuoksi. Sit sano, jos sä liikut jossain. Häh? Joo. Tarvit kiviä. Mistä niitä kiviä edes löytää? Niitä on täällä taloissa. Lol. Kiviä taloissa. Jep. Ui vitsi, tossa on swagilasta. Löysit sä sellaiset aviatorit? Ei. Vaan ne designer. Ei kun glasses with thin frames. Just. Oho, täällä on SKS. Oh. Vois vaihtaa tohon. No, Load. Lock and load. Onkohan tuolla mettäskivi? On vissinkin, en mä tiedä, kaipa niitä pakko vähän olla. Eikä siinä mitään muuta tekisi järkeä. Eihän tässä pelissä muuten mitään järkeä olisi. Mä lähden kattoo kanssa. Jos täällä olisi niinku jossain... Ihan jees, jos niinku... Näitten kallioiden vieressä olisi kiviä, se tois vähän sellaista realistisuutta tähän. Juu. Vai ei oo? Ale. Ei jumalauta, ei kyllä laginta välistä. Mä katon näitä vaunuja täällä, siis junaraita.
Et sano jos tuut jonnekin sen lähelle, että mä ammus. Eihän täällä ketään, mutta tämä on kuule Peace City. Joo, niinpä hissi. Mä kyllä vielä ihan usko siihen. Kuiver, Ebin. En kyllä mä tee sitä. Niin yrität sä etsiä niitä kiviä vielä? Joo. Ok, mä toi tekis. Niitä varmaan varastoista saattais löytyä aika helposti. Otit sä SKS? Joo. Mulla on sulle 40. Alright. Mulla olisi nyt 2 kantteeni ja 1 vesipullo. Joo, mä tarvii ainakin 1 kannan. Mulla on sulla SKS:n bajonet. En mä kyllä jaksa ottaa, kun ei sillä tee mitään. Ei siitä ole mitään hyötyä. Niin, mut se on swag. Se on musta. Jaha, mä joudun niinku tänne vaunujen väliin tälleen, jes. Ja täällä tulee zombi mun kimppuun. Zombit kuolee yhdestä iskussa Firefighteraksella. Ihan sama mihin lyöt. Se tuli viime petsis kanssa. Tai siis niinku tässä. Vai? Niin. Joo. Vitu nopea. Kuolee sitten normaaleihin jakseihin. Joo. OP. Flying on the experiment branch, please file any bugs you find on the feed. Yeah. Jos tarvit pikaksen, sit sun pitää mainaa niitä kiviä. Okei. Oikeesti, mä löysin pikaksen. Noniin, me mainaa Siis, kalliosta. muista missä se on. Kyllä näin semmosen tää. Ja kattoo. Kyllä mä tiedän missä on kallio, hemmetis tiedän missä on. Mä lähden sitten missä pikkuksi on, mä näen semmosen tää. Yritä itekin Yritä etsiä itekin. Mitä? Sitä pikaksi. Aha. Juu. Täällä on Sporter 22. Kyllä mäkin et.
Blazitti. Riisiä. Eat raw rice. Ilmeni kun ei vieläkään tuntuu tässä saatanan sormessa. Evin. Juu. You have not found a thing. No. Tarvitse repun. Joo. Täällä on täällä ollistelissa tai tämmöisissä. Ihan kunnon repu. Juh. En mä tiedä missä oot. En tiedä mistä mun pitäis tulla. Kirkon vieressä. Ok. Mä katon. Sinne sit kun mä etsin nyt sen pikakseen. Vieläkään löytänyt sit. Oi, protector case. Kaksi extra spacea. Weapon cleaning kitti. Mitä paska. Pitäisikö ottaa rotter stuffit mukaan ja sit pistää jätkät käsirautoihin ja syöttää ne? Vois kyllä. Se on rotten potaat. Ebi mä löysin sen pikaksen. Noni. Mä teen vihreän Firefighter-aksen. Onko? Lähdeks mä lähden mainaan? Mä kuulin kun zombi hyökkäsi, kun tää otti akro just. Se ei ollut mä. Se en ollut minä, joka otti sitä akroa vastaan, otti sitä akroa. Onko? Se oli jossain siellä poliisilaitoksen lähellä. Niin Kalliosta. Koko mä oon nyt Kalliolla kohta. Aika siisti. Tuntuu vähän toden dunduiselta. Ja pitäis me lyö tota Kallia. Varmaan siihen tulee semmonen vaihtoehto, että Ei kyllä nyt tuu aina. vain. Ei tuu kyllä mitään. Mulla on pikakse kädessä. Katsotaan jos mä otan jotain tavaraa pois inventorista. Missä sä oot? Täällä lähellä niitä. Tiedätkö? Siis siellä junarattilla.
Tää on tämmöstä kallio. Tai ei tähän tuu mitään. Ja mä yritän hakata eikä senkään mitään. Sitten siinä pitäis tulla joku niinku... Mistä sä mainataan niinku kalliosta? Niin kai. Onko se mukaan joku ihan legit juttu? Jaa. Oliks jotain kuvaa mitä se tehdään? Ei, mut siinä voi lukea, että achieved by mining boulders with the pickaxe. Stonen kohdalla. Boulders. Jos me vaihan sen tohon... Itsessä. Onko sen tohon Firefighter-aksen viereen tai niinku... Nää. Ei kyllä tuu mitään vaihtoehtoja. Missähän se ottaa? Mä oon täällä hautuumaan vielä. Hautuumaa, what the fuck? Hautausmaa. Missä se semmonen on? Tähän niinku talojen tän vieressä. Oota, natuusin. Natuusin junaraiteelle. Okei. Ootas täällä ihan kaupungissa vai tuolla jossain kauempana? Kauempana, siis täällä missä on näitä helvetistä näitä vaunuja. En siellä halliin lähde. Tuuks mä sinne? No mä oon niillä vaunuilla just. Ai, joo. Mä oon täällä näin täällä keskellä. Tämmösen odottelupaikan päällä. Oot sä missä? Viitin vaan, että mä spottaan. Mitäs hittoa? Mä oon nyt täällä junaraitia. Tää on tuolla, Venas. Moi. No jaa. Kato, mulla on vihreä akse. Saas mä se pikaksi? Joo. On mun tehdä tilaa. Roppaa toi toinen, mikä sulla on pesäpallomailla vai mikä akse? Mä otan aseen käteen ihan varmuuden. Annat sä mulle sen kantteen? No tossa. Venä. Nykyään on se drink all optioni. Tuli vissiin viime patchissa. Kestää paljon pitempään juo kylläkin. Mihin sä oikein menit? Sinnekö? Isolle... Juu. Mitä? Chop kindling. I have chopped some kindling. Lähes teet. Siis mä hakkasin jonkun puskan. Tällä kirveellä.
The fuck? Niin joo. Sit saa nyt tikkuja. No toimiko? Eihän tästä mitään. Mitähän tee tämmösen? Job firewood. Jumalauta kun kaatuu niin sootanasti. Firewood vai stickkejäkö niistä pitää tehdä vai mitä? Minä. No ei maha toimi ihan sulla. Mäkin kyllä yritin ai. The fuck man? Beat your ass. Entäs mä lyön kirveellä? Kato siinä. Noniin. Häh? Mine stone. Lol, tossa on kivi tossa sun perseessä. Ja kuinka kohan iso tää vielä? Okei. Lisää. Lisempää. Otit sen kiven siitä. Jahan näitä ei saa niinku kuin yhden. Ei mulla satsaa yhden tosta. No minkä paljon se vie tilaa? No 4, ei kun 2 kertaa 2. Eli siis 4. Mm. Onko sulla tilaa näille ammuksille? Mä en tarvi näin tätä. Mennäs mä droppaan tän protector casein tohon noin. Älä ota sitä. Joo, terve! Eiku kivi vie yhden tilan. Inventorista. The fuck? Onko sulla matcheja paljon? Mutta ihan käteen. Paljon? Mut 10. Kyllä se riittää. Onko sulla Noniin, 10 nyt niitä? mennään. Mennään mäkin otan. Perkule. Mennään. Perjantai. Perjantai. No niin Mennään Sirpa. Mulla on flarekin, mä pistän sinne ulos flare. Juu, onkohan se meidän fireplace sinä siellä? Joku on käynyt vähän. Toivottavasti Jekku, on. jekku. Niin justi. Ei. Mä Alot. Sulla on perässä zombi. Nice. Tarvii viehittää jätkä, mikä hittoa nyt taas. Kama. Ammus. My clothes are damn good blood. Oikeesti nyt tarvittiin lutonta kiveä ammua tuon saatanan zombi. Ai. Mä kuolen kohta, Miks? koska... Noin, ei mitään. Ammuit se just. Ammuin. Kuuluuko se hyvin? Joo. Häsettikö se jätkä siellä? Häsettikö se jätkä siellä, joka siellä maassa? Ei. Yeah. Suoraan kaikki itse tulee tänne. No niin, kato tästä laitetaan päälle. Toit sä kohta ne kivet? Mä oon täällä. Ai oot. Ai. Siihenkö se pitää laittaa? Bring the stones. Joo, pistit niihin stäkkään se niinku siihen. Nyt tulee joku zombi kohta. Kuulemma. Sieltä on tuolla jätkällä tarrotterua. Mulla on, no paljon me vielä tarvittaan? 3. Pistit sä ne siihen? Ei mulla enemmän. Ei Mistä tässä siitä- valuu verta? Koska zombi löi mua siihen. Jaha, nytkö se toimii? Mä käyn laittaa tänne flaren tänne ulkopuolelle. Mut kun nyt laita yöllä vasta. Kun ei tässä, siis yö ei tuu varmaan ikinä. Tuleekin. Tulee ikinä. Vois koittaa tätä pyssyä. Älä. Ota tohon nuubiin. Ok. Ei toi ole reilu.
Ei oo. Ammus. Sä oot zombi. Ei kun ammus se nyt. Vitsi mä laukean kun mä kuulen tää äänen taas. Se on niin eeppinen. Ai on. Oot sä kuullut? Eh. Koko. Missä se mulla on se reppu? Ai niin, en mä muista. Eikö niin, Venä. Hyvä, tähän ei oo lipasta tai mitä chamberaa. Se on tommonen kiva. Missähän se oli? Ihan sama. Ei tässä on näin. Vin. Ai, se on täynnä. Okei. Varmaan tää gas stove palaa vieläkin, vaikka tässä ei oo mitään juttua tässä. Turn off. No nyt se tuli, okei. No näköjään aika yllättävän nopeasti tuleekin tuo ilta. Tuleeko sieltä jo? Tuleehan se vähän jalkaa marttina. Moro! Ei se kuule. Mä tiedän mikä se on. Mä syötän silleen ruokaa. Siis se vaan niinku päätänsä tulosti. Älä ammu sitä, älä lyö sitä. Mä syötän silleen ruokaa, katot. Mä pistän sen käsirautoihin. Nice. Syötään sille niin hyvää puuta. Punknov Entity. Musta Niin. tuntuu, että se ei oo tällainen. Niin. Joo, se voi bugaa. No me voidaan syöttää sillä silti kaikkea. Tuhdata ruuat siihen kekiin. Ai niin, rottenitko? Hmm? Mä annan sen rotten ruoka, mä annan sen rotten potato ja rotten pelpepperi. Oho, mä söin ite vahingossa. Ups. Tässä voi kanselaa. Joo, niin mä huomasin. Yo, what the fuck, nigga? You wanna done? Juuri. Hei, mihin siihen? Antaa se Ei olla. vitsi tuolla Oswood stick. Ash. Onks sulla rope? Ei. Hei, mihin se meni tossa? Se flare kyllä näkyy hyvin päivälläkin. Mä pistän se vasta yö. Kuinka on tuo kestää tää fireplace? Mikä? Tää Niin vaan, että se menee nollaan ne molemmat. Mä tiedän siitä. lähteekö ne kivetkin? Joo. Tai en mä tiedä. En mä usko kyllä. Flare that burns for 10 to 16 minutes pitää päästä. Tikust kylkee. Älä lyö sitä, älä. Vuotaako se verta oikeesti? Tikust No jätkä vuotaa verta. Mä haluun ropea josta. Jätkä vuotaa verta. Mä voin ampua jouspyssy. Jätkä vuotaa Motherfucking jouspyssy. Ei niinkään oikeesti vuotaa verta. No ei mun ongelma on kyllä. Omaa pahaa peltansa. Okei, no antaa sen Jätkä vuotaa. täällä haurikko. Mä haluan, onks sulla ropea? No ei oo edelleenkään rope. Tarvii vaikka laittaa hupparin päälle.
Pepin Tokmanella oli tänään kilo irtokarkki vielä. Mulla on flare. On. Nyt alkaa tulla ilta täällä vissiin. Mä pistän tää ensimmäisen flarenta. Tää palaa niin kauan, että... Mä pistän sen tähän eteen. Mä haluun rope. Can I has? Joo, ei tää kyllä hirveen hyvin nää. Joo, eli siis ei näy yhtään toisin sanoen. Nice. Just tän... Ootas. Take road flare into hands. Tai pistää se inventory. Joo, ilmeisesti kun laitat se inventoriin, niin sit se sammuu. Eli periaatteessa varmaan joku ikuna. Siis tää jätkä vaan niinku liikkuu täällä oikeesti. Niinku, the fuck. Unknown entity has a strong pulse. Joo, mä haluun rope. Joo, you can't have your rope. Niin mä rope. Aha, vähän rubberbändi. Pikkasen. Oho. Mä käytettä työsti luija. Juu. Joku luumu siellä. Mä haluan nyt rope. Mistä mä saan rope? En mä vaan tiedä. Oi. First aid kit. Mm. Rope. Päädytään etsiä sulle. Löysin riisiä taas. Onko olla kiva olla lomalla? Joo, niitä crossbowia näköjään alkaa olevan tässä pelissä tosiaan saatana. Matchboxia jotain muuta shittiä. Melkein jokaisessa talossa niin. Löysin sen repuns. Okei. Löysin kompas. Missä sä oot? Tuu siihen kirkolla.
Mä tuun sinne jossain vaiheessa. No. Mä yritän tän hospitaalin läpi. Hospitaali. Meni kun mä olin siellä just. Et olit täällä. Joo. Tiinsa. Olit se siellä ylhäällä? Joo. Hei, täällä on joku. Sisällä. Eikö täällä pihalla? Sano sille jotain. Puhu sille. Ja se ammus sua. Mites sulla on kädessä? Toi motherfucker. En mä tiedä. Mä uskon. Mä menen vaan Ja ase. Tää vois ampua, se mulla on ase. Älä ammu sitä, jos se tulee sinne sisälle. No kun se on tossa afke. Olkoon. Mä tuun kattoo. No, ammuit sitä. No en. No niin, hyvä. Hullu En jätkä. mä ammu ketään. Häh? En mä nyt ketään ammu. Niin. Ota tikusta naama. Ei missä mun rope on? Mä tiedän. Onkohan tuolla varmaan rope, koska ampuu sen. Et ammu sitä. Minä tuun just siihen. Me snikkasin selän taakse. Missä? No entity has. Okei, se on afke. Missä on? Joo, mä hakkaan sen. Ei. No kun se on afke. Missä oot? Missä sä olet? Lähellä kirkko. Mä oon kirkolla. Mihin mä lähden täältä? Häh? Yo dude, Sä I'm näet sen kirkon edestä, mut tuolla. What the shit, mikä? Mulla on vaan niinku casual kaadettu puita tänne teille. mä kaadoin sen. Mitä hittoa, sä menit maahan just. Hei bro. Ai, Tää jatkaa aafko. niinhän mä sanoin. Bitch. Ei sillä ollut rope fuck. Ei ollu Rob. Otan sieltä ton crossbowin kyllä pois. Hei, no mulle. En mä anna sulle sitä. Se ei varmaan tykkää oikeesti, niin kun me ollaan vaan lyöty sitä täällä. Okei, mä ammun sen. Noin se varmaan kuoli. Has no sense partutats. Os haette padima. Onkohan tuolla... Sitten ropeaa. Se on TTSK-host, jotka on damaged, mä vaihan noin kyllä. Eikö itse mulla on priistinen, kun en mä tommosia kyllä. Missä oot, pitääks mä ampua? Ei, Oot sitä seuraavassa talossa? en mä tiedä. Voi olla. Miten pitkälle tällä ampuu tällä? Anni sä joku 100 metriä. Miksi se jää AFK tommosen paikkaan? En mä tiedä. Onks ne vähän tyhmiä? Joo. Joo. Ei se ole afku, vaan se on kuitenkin siukkoja. Mut aika pitkään se kyllä siinä on. Kai se on joku bugi tässä. Ei täällä vähän puita kaadettu. En löytänyt. Aha. No niin, nyt mä löysin sulle sitä narua. Missä oot? Löysiks? Tuu Joo. kirkolla. Koko. Mulla on kas purkia vai? Tarvitset sä purkia vai? Mulla on muuten fishing hook. Ui, mä haluan ruveta kalastamaan. Okei. Okay. Pop-museo. Saa nauttia. Ovet. Eiku ei mennytkään niin fuck. Ovet aukeaa. Pop-museo. Joo, jumalauta nyt terrorperpä. Täällä on jo, oot sä siinä? Meet. Joo, moi. Mulla veti jo mahan pohjasta. Mennään sisällä.
Kills Very much. Onks tuo jätkä vielä hengissä? I'm Robby. Mä kokeilen, että onks tuo jätkä hengissä. Has no pulm, is lukewarm to touch. Niin. Jos tapoit jätkä. Tervetuloa. Siinä on sun Robert. Veton aloin. Joo, Venom syö. Pystyykö tässä tekemään? Mitä mä pystyn tekemään tässä Have contents. Mut siis, eihän Pystys tähän edes niin. pysty laittaa mihin. Mihin se laitetaan? No siihen niin kato. Siis tässä on niinku 2 päällekkäin tommosta niinku... Et se siihen tohon Have contents. Okei, mä pistän sinne tommosen. et se pysty. Se pitää olla lihaa, semmoista Miten can tuna? isänmaallista. No en mä sitten, mä oon isänmaallinen. Onko sulle nää panoksessa? Siinä on 1. Kys. Juu, ei kato. Juu, ei kato. Mä droppaan noin 70. Voitko suojaa mua, kun mä syyn? Jos täällä joku, niin sitten eka katotto mennä maahan. Jos sillä on ase rupee tähtäillä, niin sitä on mutos. Musta tuntuu, että se ehtii tappaa meidät, jos mennään maahan ja aletaan katsoa, että mitä aseet se. Ei, me vaan katsotaan, jos se ottaa aseen kättä. Jos sulla on ase kädessä, niin me otetaan kanssa aseet kättä ja sanotaan, että ota se ase pois. Jos ei no. Lol. Miksi on tollesti sulla? Ei se oo sulla käsissä. Ei ookaan vielä. Venään nyt saakeli hetki. Mä kyllä haidan tän body. Ihan vaan sen takia, ettei me olla epäilyttävän näköisiä. Ja bim. Elää! Osoittele. Elää oikeesti, elää. Ja bim. Stop. Älä ammu tuota vaikka tätä ruumista. Älä niinku oikeesti osoittele sille. No älä tulit. Niinku jätkä vaan niinku seura sille. Hei please. Mitä hitto Venä? Tässähän mä oottelen. Mitä tällä campfireilla pystyy edes tekemään tässä? Ruokaa. Ai siihen tarvii komposiitarvos, okei. Tuolla pystyy laittamaan kännet tunan tohon fireplaceen. Ja tämähän pystyy niinku laittamaan, tää on periaatteessa tommonen varasto. Onko sulla komposiitarrow? Mitä? Komposiitarrow. Composite arrow. No ei kyllä oo. Shit. Tarvisin semmosia, että mä vaan... Siis kato tätä. Kato tätä. Mä otan Tätä ne fireplace. saateli. Siis kato nyt. Ne pystyy niinku kuumentamaan tässä nää ruuat. Häh? Okei. Miksi? No siksi. Lämmin on parempaa. Niinpä niin. Mä niinku oikeesti halus. Miksi täällä on käppi päässä? Siis kato tätä jätkää. Miksi sille tulee tommosia vaatteita yhtäkkiä päähän niin? Kato. Hei. No. Ei mä nyt kerkii ottaa, kun se häipyy kohta tuo. Tää servu on muuten täynnä, et meidän kannattais varmaan suojaa tätä meidän paikkaa, jos me aletaan olla täällä. Pystyi sen ovet sulkemaan. Ei. Joo, what the fuck? Kato. Joo. Mut kun mä haluan nyt... Mä sumet. Mä otan tän käteen. Kun tänne tulee yö, niin sit me avataan nää ovet. Piu. Elää. Lopeta. Mä menen tänne kämppään. Piu. Tää tuli kuumaa tää ruoka, palaakohan mulla kieli? Piu. Palaakohan mulla kieli? Joku tulee. Shee! Hello? Come in. Dude, come in. Dude, we're friendly. Yeah right. Dude. We are friendly as fuck.
Yo. Hey. Come on. Come in. We're friendly. We have food. Hello. Hey, you're the same guy. Last time. Oot sä nyt ihan varma? On. Koska silloin cowboy hattu sen nimi on Klumps. I think my friend accidentally killed you. No. What the fuck? I think he poked you with a stick. You can come in, it's fine. I'll cover you. Oikein rubber bands. And it was bugging somehow. You were just AFK there. You didn't do anything. Yeah, just coming. It's alright. We won't kill you. Mulla on käsirauhaset. Älä tästä. Älä nyt oikeesti. Ota pois kädestä ainakin aluksi. Once it gets... It's... Yeah. Ota se No ase fucking, pois. no en mä saa se, kato. Mä klikkaan tätä. So once it's night, I'll turn the... I have the... flare. Yeah. Shit. So if you want, you can play some music or something. I'm down with that. Jätkä menee taas samalle paikalle, istuu ja rupes ottaa musiikkia. Hey, come here. Fucking cool. Älä. Bitch. Täällä on sille boat. Anna se sille. Here's a gift. Mä roppoon tähän kaikkeen useless shittiin. Okei. Nyt se on päällä. Ebin. Udun. Ebin. Siinä on sininen liekki. Tungen pääni tuohon saa. Niin näkyy juu. Me poseen siihen, mutta mä kuun. Ota. Mun pitää venää, että toi juttu lähtee tuolta kulmasta. Mä oon kuvannut tän koko ajan. Nice. Mikä se kuvaotto juttu oli? Shadowplay. F12. No se, screenshot joo. No me ei nyt saakeli punainen teksti. No ei senkään pitäis olla se. Niin tuo. Noniin. Ai, sieltä. No, eri kuvakulmasta. No. Sitten vielä tästä kato. Noin kato. Kyllä lähtee. Onkohan tää lyö jo? Ei. Ei ihan vielä, kyllä se kohta. It's almost night time. Do you need food? There's food in the fireplace. En mä onko se ei osaa It's puhua. burning hot. Siis minkä takia toi on noin punainen? Koska se on palannut. Eikä sitä oikeesti voi olla palannut. En mä tiedä. Syö sitä. Yo, you can eat it. Hey, there's food for you. Here. Jätkä on varmaan joku autisti täältä. Jos se lähti. Mitä? Se lähti. Tosi reilu, hei. Se oli autisti. Ilmeisesti mä just duplikattaisin ruokaa. Lol. Niin. Kato. No. Siis mitä hittoa? Nyt tuolta hävisi tuo yksi ruoka. Siellä on niinku kaksi sardiinia. Ja mitä? Siis... Siellä on nyt 2 sardiinia. What the shit, nigga? Mä pystyn vaihtamaan tätä paikkaa. Kato. Nice. Pistän sen tähän matolle. Matto palaa, hei. Tekkaa mun hieno pysy. Mä siirrän sen tohon. Oho! Kato! Jumalauta. Mitä tää näyttää alhaalta? LOL. It's pretty hot in here. Ota. Se.
saat olla ihan kohta jo kyllä. No se on sillesti. On näyttää ihan samalta. Siellähän on ihan päivä. Ei se oo. Ihan saman näköinen kuin ennen. Eikä oo. On se kyllä vähän mennyt alaspäin. Alas tullaan nyt. Sisällä. Miksi? Tähän on nyt tullut tämmönen sääntö, että kun sisällä ei oikeesti saa juosta. Pitää kävellä. Missä sä oot? Mä oon nyt poliisiasemalla, mä katon sen paikan läpi. Mä en luuttaneet mut. Mut ei siellä oo mitään oikeesti. Mä katon tän paikan siitä lähellä, missä oli. Tää kyllä menee YouTubeen ihan varmasti. No. Hei, Matchbox. Mä voisin vaihtaa sen johon. Tähän. Mä ketään kummiskalata käsirautoihin. Mä taisin repuun. Tee. Ei jes, mä löysin! No. Blue Child Briefcase. En mä se musiosa. Tuo on zombit. Kaukana. Working boots, ne on vähän paremmassa kunnossa vaan. Juuri. Onks siellä porukka? Olit sä siellä silloin? Joo, yksi tyyppi. Yksi tyyppi? Mihin ne kaikki meni? Mä tiedän, mutta mä löysin boltteja. Täällä on vaan yksi tyyppi. Ai, kuiveri vai? Ei kun boltteja. Vittu zombi, homo. Mene vittuun tekoi. Oi ja puita. Nythän me voidaan tehdä tästä. You have split the firewood. The fuck man. I want it all. And I want it now. Fight me bitch. Fight me IRL. Mistä se lagaa? Itellä lagaa tää FPS. Vittuusti. Itä on kyllä semmoista stepmania vetänyt. Tai osuu on parempi. En mä osaa sitä. Ei se niin vaikea. Taakni. Niin. Pystyykö täällä lyömään tällä halolla? Ei näköjään, kun tää pitää tätä niinku joku retu. Oli tää vie tilaa tämmönen yksi. Jumalauta tää vie muuten tilaa. The fuck? Nyt mä saan tätä farwoodia. Sä voit hakkaa niitä kyllä puistakin niitä varmaan. Ei sun tarvitse ottaa niitä. No niin, nyt mulla on kädessä. Toivottavasti tuo nyt olisi vielä porukka, että en oo sääpynyt tuolle niin. Mä kuulen kyllä jotain. Olisikohan ne siellä vielä? Mä en tiedä. On täältä. Joo man. Hei. Jou mies. You alright? Carry boots. You need something to eat? I'm starving. Shit. Ei mulla millään avata tota. Itellä on. Onko? Aha muu. Tule tänne, mä tarvin apua. Missä sä oot? Mä oon täällä kirkolla, joo. Mä näen toi jonkun kypärä. Mitäs tästä nyt tehtiin? Take firewood. Noin. Mitä teet se fireplace? Mä muistan. Moro. Moro. Mä droppaan tohon nuo ruuat. Avaan ne vaan kaikki, kun mä oon starving.
Aha, tähän me nyt. Take firewood. Inspect. Hiino. Kiitos. Mistä jätkä ei puhu mitään, se vaan kattoo koko ajan. Mä tiedän, se on varmaan kuitunut. Mut eikö se ollut siis tossa koko ajan kattonut tolleen? Kato tässä. LOL. Onks tuo long range scope tossa? Oh. Mitä? Joo. The fuck? Pystytään sitä ei voi- ampumaan. Sitä ei voi sit zoomaa sillä samalla. Mut tappaaks toi niinku... Yhtä hyvin kuin Mosi. The fuck man. Ja AKM ammut kerran jalkaan niin kuolla. Niinkö? Just. Ei kun siis... En mä tiedä. Jos ei oo mitään vaatteet, niin sit ainakin. Cannot load material file, piste. Mitäs nyt enää mitään?